Asennuspäivä on viimein täällä ja siellä taustalla näkyykin, että jätkät laittaa justiinsa ton asennuskoneen pyörimään. Lähdetään vetämään reunakaapelia ja kyllä pakko todeta, mitä itse kerkesin tutustua ohjeisiin, niin on se aika paljon helpompi tehdä ton koneen kanssa kuin itse naputella käsin. Toki sekin on mahdollista. Silloin pitää vetää toi piuha koko tontin reunojen ympäri ja hakata sellaisilla kumikiiloilla vielä, että se pysyy maassa. Mutta katsotaan, miten tää asennushomma lähtee tästä käyntiin pikkuhiljaa. Aika nopeeta kyytiä se menee, kun on oikeanlaiset vermeet ja pensselit, nimittäin nyt ollaan ehkä sellainen 5 minuuttia tehty ja isompi osa pihasta on jo vedetty rajakaapelille, että nyt tossa vähän vielä säädetään viimeisiä metrejä. Rajakaapeli tuli vedettyä, siinä ei mennyt aikaa oikeesti kuin ihan 10 minuuttia. Nyt vielä viimeistellään tosta, että laitetaan yksi guideline sinne, eli yksi sellainen ohjauslanka, joka menee sitten tänne talon taakse, pahan kulman taakse. Et kone varmasti löytää tiensä kotia, jos akku rupeaa olemaan vähissä. No niin, meillä alkaa olla asennus ihan hyvin loppusuoralla. Tuolla on jo asema, menee kiinni sähköihin ihan näitä hetkiä. Ja nyt tehdään vielä viimeinen päivitys, että saadaan softa ajan tasalle tohon leikkuriin ennen kuin saadaan sitten leikkuri pihalle töihin. Siitä se lähti pikkuhiljaa liikenteeseen, eli katsotaan muutama päivä eteenpäin ja minkälaista jälkeä siitä on sitten tullut. Se oli aika nopeasti ohitte, siis siinä meni kaiken kaikkiaan sellainen puolisen tuntia, kun mun piha oli asennettu, kun ottaa ammattimiehet, Mäkkonen jätkät Kouvolasta tuli ja asenti ton. Ne sanoi, että niillä meni noin 45 minuuttia siitä, kun ne lähti liikenteeseen tuolta pihasta ja nyt on tavarat kyyvissä ja takaisin kaupalle. Hieno homma, katsotaan miten tää lähtee kulkemaan.